Suomessa on kissakriisi. Täällä hylätään ainakin 20 000 kissaa vuodessa. Tulimme tänne Hartolan seudun eläinsuojeluyhdistyksen tiloihin haastattelemaan kissoja ja selvittämään, mistä oikein on kyse. Kappale, jonka nyt kuulette, on kokonaan kissojen sanoittama. Yhdeksän elämää ei paljon lohduta. Jos joutuu elämään ne ilman kotia. Miten voi olla, et hyvinvointivaltiossa kissoja hylätään vuodessa 20 000? Meitä on Taavia, Juksuja, Elmeria, Jippuja, Jimiä, Edviinaa. Ja me haaveillaan, et vois ajassa matkustaa takaisin Egyptiin, kun kissat oli jumali ja meitä palvottiin. Jos ei päästä Egyptiin, niin kelpaa mulle kotikin. Ja joku, joka huolehtii ja lupaa, ettei hylkää mua. Lupaa, ettei hylkää mua. Se on urbaani legenda, et kissa elää kiitoksella. Tarvitaan ruokaa, rahaa, rakkautta ja sterilointia. Me ollaan meditoinnin mestareita, meillä on zeniläinen pitkä pinna. Mut pikkuhiljaa rupee vittaa. 20 000 hylättyä kissaa, on 20 000 liikaa. Ja me haaveillaan, et pääsis muinaisen kisan hiekkaa kuopsuttamaan. Takaisin Egyptiin, kun kissat oli jumali ja meitä palvottiin. Jos ei päästä Egyptiin, niin kelpaa mulle kotikin. Ja joku, joka huolehtii ja lupa, ettei hylkää mua. Lupa, ettei hylkää. Jos oot mukana, niin sano miau. Jos oot mukana, niin laita tassut yhteen. Jos oot mukana, niin sano miau. Jos oot mukana, niin laita tassut yhteen. Takaisin Egyptiin, kun kissat oli jumali. Hey! Ja meitä palvottiin. Jos ei päästä Egyptiin,